No niin, tervepä terve. Mä oon Merkotte ja mä pelaaks? En vieläkään pelaa. Että tämmönen esittelyvideo, että mä oon Merkotte ja jos huomaatte tosta, no alhaalla sit lukee minkä niminen on. Että sellainen asia, että mä haluaisin luoda uuden kanavan, koska mun entinen kanava hakkeroitiin auki ja se on nyt vähäksi aikaa poissa. Että jos tykkäät, kannattaa tykätä. Että sillä. Mä menen kyllä istumaan. Että hei, sitä asiaa vielä, että mä tässä kanavalla pelaan eniten Hunger Gamesia ja mitä muuta. Jos et tykkää siitä, voit katsoa minun tätä samaa kanavaa ja sit sieltä löytyy kaikkia sketsejä ja tämmösiä. Että mä oon MR Katte ja tämä on video. Että moikka!